Terveiset täältä Ruotsista. Tässä on nyt ollut vähän hiljaisempaa töissä. Minäkin olin tuossa toista viikkoa talavilomalla ja nyt sitä taas ollaan täällä työsyrjässä kiinni ja ajattelin kuvata. Tuossa on nyt semmonen ihan uusi varasto täällä Ruotsissa. Siinä ei ole vielä kukaan meistä käynyt ja se näyttäisi, että se on niinku tämän pikitien varressa tuo paikka, mutta se luultavasti tämä on niin iso tie, että tähän ei saa pinoja tehdä tämän tien varten, niin se voi olla joku peruutustyyppinen pisto tai luultavasti siinä on jonkunlainen kääntöpaikka. Siinä on, minä ihan tarkkaan tältä Ruotsista tiedän näitä, että minkä kokoinen tie pitää olla, että se hän saa niinku asfaltitieltä sitten pakilla mennä pinolle, että yleensä ne vaatii sitten sen, että siellä pitää olla kääntöpaikka, että mennään keulaeellä asfalttitieltä pois ja käännellään auto. Pienemmillä teillä sitten tietenkin saa mennä peruuttelemalla jo asfalttitieltä pinolle. Minä oon täällä Bodenin pohjoispuolella tällä hetkellä. Täällä alkaa ihan hienoja maisemia olemaan ja lehti alkaa olla kohta puussa. Tuohon vein Piitteon tukkeja. En ollut ikinä siellä Munksundin sahalla käynyt. Eilettään kävi ekkaa kertaa ja tänään vein sitten toisen kerran sinne. Ja tässä nyt vähän pitää ajella monenlaista, kun sen verran on kahtelussa nuo puut. No on kuitenkin autot liikkunut kohtuudella. Vaikka tässäkö se muuten tulee. Tuolla joku pino näkyy puskan takana, mutta ei se oo vielä tässä. Se ei pitäisi olla tässä, mutta onkohan tuossa näyttäisi, että on sitten joku toinen varasto. Tuolla voi olla niinku sammaakin isäntää. Meillä ei ihan on päivity nuo kartat silleen reaaliajassa. Mutta minusta se pitäisi niinku tämä harjun täällä toisella puolella olla tämä paikka, mihin me ollaan menossa. Nostellaanpas telit ylös ja tässä se pitäisi olla kaiken järjen kartan mukaan ainakin meillä varasto. Joo, kyllähän tuollakin pinoja näkyy. Tulee näköjään rekka vastaan, niin näyttää ahtaalta tuo liittymä, niin pitääpä odottaa, että päästään hyvin koukkaamaan. Onko tuo sitten peruutus? Pitääkö tuo käydä jalakautumassa? Tuo on vähän... Kyllä tuossa linkuttaa. On tuo sen verran iso lanssina tuossa tuo murskekenttä, että takana auto, mutta se näköjään ei pyrikään ohi, niin kurvataanpa tästä tänne. Joo, tässä pitää ruveta linkuttelemaan ympäristä. Onpa hankalan näköinen tämä. Tämä olisi talvella varmasti nihkeää tulla täältä. Onneksi se ei tuo kaije oo justiin tässä vastapuolella. Tämä ihan tosissaan tänne laskeutuu tänne. Nyt on tuo tosi kapea tuo liittymä. Tässä on näköjään, tässä ei ole varmaan rekkoja käynyt vielä ketään. Tukit on ja kaikki ne, no paikalliset ajaa nuo tukit ja on vähän kaitainen. Ei tuossa kesällä ole ongelmia tuossa. Mutta talvella niin saattaisin miettiä, että jos löytyy hiekkaa, niin laittaisin vähän hiekkaa ja ainakin yhden kettingin. Tuossa tämä on vähän tietenkin tämmönen ehkä nafti, tämäkin linksautuspaikka, mutta aivan hyvä murskekki on tässä, että ei nämä monesti ole edes murskeella nämä. Tässä ei tietenkään, jos pitäisi osakuormalla tulla, että tässä
pitäisi puitten kanssa tulla, niin ei os sitten häävikäyvä, mutta tälleen tyhjällä autolla tosi hyvä. Tuo kaije on tuossa, että jos miettii tätä lanssia, tuolta tulee auto, mutta lykätään äkkiä pakkisilmään. Joo, niin kyllä talvella olisi vähän kimurantimpi tuosta tulla. Varoitaanpa tuota kaietta ja se loppu tuonne, niin vois sanoa, että kuitenkin on, jos tuo on tuolta pinolta ihan kovaa, tuo näyttää, että tuo murske loppuu tähän aika keula päähän, että tuo on ihan kuivan näköinen tuolta perältä, mutta siellä ei ole tuota mursketta sitten. Se voi olla, että tässä on ollut joskus ennenkin varasto. Nämä ei ole ihan tuoreita nämä murskeet. Tuossa heinä kasvaa tuosta murskeesta on vähän läpi, niin tässä on voinut olla ennenkin varasto tässä kohtaa. Ja no joo, onhan tuossa ihan tuommoista vanhaa hakkuaukkoakin tuossa. Eikä se sitten kaiken järjen mukaan meillä pitäisi tästä onnistua. Jos tästä on joskus ennenkin ajettu, niin siinä on kyllä komia pino mäntytukkia ja minä otan tuota pikkutukkia itse, eli tässä on niinku mäntytukkia ja tuossa kuskin puolella tuo pino. Ja tuossa on sitten mänty pikkutukkia nuo. Katsotaan mihin asti tämä pino on mennyt. Katsotaan vielä, että se on täältä havupinon luoltakin ihan kovaa tämä tie. Pikkusen se joustaa näköjään tyhjän kärry allakin tämä tie, että tässä aina pitää vähän katsella seuraavillekin näitä. Kyllä tästä pystyy, varsinkin jos ei vettä saja, niin pitäisi onnistua kyllä ottaa noitakin havuja. Tuosta otetaan tuota pikkutukkia. Auto herjättä pian tauko, justiin loppu tuo ajoaika tuossa, niin pitää telit alas ja otetaan vähän ulkoakin videota, niin käydään tuossa vähän läpi, että mitä sitä on tullut touhuttua talvilomalla. Katupölyä on ollut liikenteessä. Se lupasi tosi paljon vesisaetta. Tosi paljon vesisaetta lupasi tälle viikkoa, mutta tässä kai on päästy hyvin lasten lipulla. Ei sitä ole tullut tuota vettä paljon yhtään sitten loppupeleissä. Joo, tästä on nyt tästä Volvolta. Minä on tällä Rippeli Volvolla nyt liikenteessä. Tästä on tuo toinen kuski on talvilomalla nyt ja minä sitten tuurailen tässä. Viikonloppuna olisi tarkoitus lähteä sinne Ukkohallaan. Siellä on se miittinki. Tarkoitus on sinne tulla sillä uudella Renuulla sitten ja siinäpä ne nämä päivät kuluu. Joo, pankot on aivan hyviä. Tämä on pikkusen lyhempää tämä pikkutukki. Niin saapi olla, ei ihan semmosella välttämättä ihan rankamallillakaan tarvi olla nuo pankot, että pikkusen saa olla lyhyemmälläkin, mutta nämä justiin ne yltää tuohon 4 pankolle. Että
ei jää noita pankkoja yli. Tyhjäksi tulee kaikille 4 pankolle sitten noita puita. Tämä se on niin namutavaraa lastata, että näistä saa kohtuudella painot ja sitten kun tämä on tämmöstä ihan lokattua tämmöstä pikkutukkia, niin tämä ei ole semmoista liian järeää, että tämä niinku pyörähteleekin aika mukavasti tuonne kyytille ja semmoista juoksevaa tavaraa. Tässä on vähän semmonen jännä homma, että tämmöstä pikkutukkia ne tekee erilleen tämän ja meillä pitää tavallaan ajaa nämä erillään, mutta nämä menee kuitenkin kuijuksi tonne kemmiin nämä puut. Että tavallaan näistä, nämä on tämmöstä saunahirsimallia nämä puut, mutta kuijuksi ne menee. Joo, minä tuossa talvilomalla, mulla on ollut siinä kotona niitä pihahommia vähän kesken. Ne jäi syksyllä silloin, kun tuli jo niin märät kelit ja sitten kun töissä kulki ja näin, niin tuntui, että ei jaksa enää noita pihahommia tehdä, niin mulla jäi siinä vähän kivetyshommia tekemättä ja sitten jäi vähän maalaushommia jäi nyt keväälle, että minä oon niitä vähän tuossa tehnyt talvilomalla. Hiihtokelejä ei ollut mulla. Mulla talvilomaa sattui sillä lailla, että ei ollut hiihtokelejä, mutta toisaaltahan eipä niitä oo suksiakaan, että no hätää sen suhteen. En oo sillä lailla varsinaisesti mikään sivakkamies. Vaikka on Lapin läänistä kotoisin, niin en oo silti varsinaisesti mikään hiihtelijä. Pistelläänpä nyt tuo kärry. Saatiin vähän painopuita tuohon ja vaaka vähän näyttelee, että ainakin tuossa pinon päällä on tämä tavara semmoista, että kestää lyödä kahvat täyteen. Onko tämä sen verran päässyt kuivahtamaan jo tämä puu, että tässä pitää noita leimoja katsella sitten, että ne sattuu. Ruotsissa ei ole niinku pinolappuja käytössä niinku Suomessa. Nämä puut merkataan tuommoisilla leimoilla ja tosiaan kun nämä kuvataan nämä kuormat, niin ne joka nipussa pitää näkyä noita leimoja. Siksi se pitää kahtoa mulla. Minä nytkin katon tuonne takanippuun tässä. Tässä kourassakin on yksi leima, niin minä käännän sen varalta tuonne taaksepäin. Näkyy sitten tuo takanipussa tuonne taaksepäin sitten kamerassa tuo. Mitenhän tuossa muuten on erillään näitä? No on muuten näitä pikkutukkeja tuossa kuitujen rinnalla. Mikähän nökkönen se tuo on? Ei noissa ole ainakaan omia leimoja. Oiskohan tuo ajokonemies tuonut kuitukuormassa ja ne on sitten jäänyt tuohon. Tullut tavallaan sekakuormalla ja purkanut kuituja ja sitten nostellut noita pikkutukkeja tuonne, en tiedä. Jos olisi hoksannut, niin oishan nuo voinut jo nakata kyytiin, mutta se on aina nuittekin, jos ei ole leimoja puissa ja on erilleen tuommoinen nökkönen, niin sitä aina miettii, että onkohan nuo sitten meneviä. Miten se jäi vähän tuo keulittelemaan? Nyt se on hyvä.
pikkusen kuulostelin tätä nosturia tuossa, että tämä niin tosi hyvä on käyttää tämä nosturi, mutta minä tuota nostoa ja laskua vähän kuuntelin, että tuo nosto välillä tuolleen poksahtaa ja se ottaa tuommoisen sätkähyksen tämän. Käyköhän tuolla niinku karajumissa vai mistä se ottaa tuommoisen? Niinku jos nytkin lasken tuolla nostosylinterillä sitten lähden nostamaan, niin se ottaa tuommoisen vähän niinku iskun tuossa. Niin tuntee välillä, tulee semmonen ylimääräinen tärähys tuossa. Se on tämä nostosylinteri ja niin se puhuu se kuskikin, että siinä ehkä on joku nyt. Joku on tuossa hommassa. Onko siellä varmasti nosturiasiantuntijoita paikalla, niin yksi liike ottaa tuommoisen laskeen, niin se laskeutuu ihan pehmeästi, mutta sitten kun lähtee nostamaan, niin se ottaa tuommoisen ylimääräisen nasahuksen. Sähköohjattu kone. Tässä on tämmöiset minivivut, mutta siis nämä on minun mielestä tosi hyvän kokoiset kahvat. Nämä ei ole semmoset ihan minit niinku ajokoneissa, nämä on tämmöset pikkusen isommat ja tässä on vaaka tuossa. Vaakan saa kans peukalolle. Että se nämä on niinku aika hyvän kokoiset omasta mielestä nämä kahvat. Että nämä on suomalaiselle miehelle oikein kodikkaan tuntuiset kädessä tämmöset. Tämän kokoiset jäystikit, että tuli käytyä tuossa, oli Oulussa ne konepäivät, niin tuli käytyä siellä pölökyn nostelukisoissa. Siinä oli Vetterillä oli semmonen Keslan esittelynosturi ja Rock Islandin järjestämä touhu oli ja tosi mukava semmonen kilpailu. Piti tuommoisia pölökkyjä nostella päällekkäin. Ja 7 piti saada, mutta itellä se 6. kohdalla se keikkas se torni, että mulla sattui sinne, ne oli kato vinosti sahattuja ne pölökyt ja vähän sattui virhearvio siinä, olisiko se ollut ensimmäinen tai toinen pölökky, niin oli aika pahasti vino. Ja minä sen hoksasin sitten, se täältä nosturista ylhäältä näytti, että se on aika tasainen, mutta sitten sieltä kun laittoi se siihen kentälle se pölökyn, ne piti niinku lokata itellä ne pölökyt siitä ja minä koitin sitten pyöritellä ja niinku, että minä korjaan sen. Se lähti vinossa nousemaan se torni ja minä koitin kateella semmosia vinoja pölökkyjä siihen, että se oikasi sen. Se oli siinä 6. pölökyn kohdalla, se sitten oli jo tekemätön paikka, että se ei 7. päässyt edes kokeilemaan siihen, että se sen verran vinossa se nousi, että se ei onnistunut meikällä se homma. Se oli silloin perjantaina, niin sitä ei ollut vissiin kukaan silloin ainakaan saanut vielä tehtyä.
Katsotaanpa miten se siitä mahtuu tulemaan. Minä ajattelin tosiaan nyt tehdä semmosen homman, että minä laitan keventimen päälle, eli se keventää tuon taiman vetosen. Tuo olisi varmaan puntillakin aika hyvä tulla, mutta tuossa sen verran on tuota nikaraa vastasta, että minä laitan siksi tuon keventimen. Se ei niin herkästi, tai se paremmin tottelee sitten tuo keula, vaikka vähän käyttää tuolla tie yli. Ja pistetään vähän majakkoja päälle ja tuosta se pitäisi kaiteen vierestä kurauttaa ja otetaan tuo kakkosvaihe, se on sopiva. Ei tulla liian kovaa, ehditään vielä tässä reagoida, jos tulee autoja. Ei näy sattu vielä vapaa ja tuosta ettei peräylitys vie tuota kaietta ja siitähän se tuli. Se on justiin täällä on hienoja maisemia, niin mahtavan näköistä kun se alkaa jo kesältä näyttämään, että minä käyn nappaamassa vielä kameran talteen tuolta. Joo, niin on se niin mahtavan näköistä nyt. On tämmöiset kesäkelit ja täällä vielä on vähän korkeuseroa. Tämä on semmoista, mitenhän minä sanoisin. No tämä alkaa olla jo niinku Keski-Suomessa ajaispuita, että täällä alkaa saman verran olla tätä mäkeä. Ei oo ihan tasaisinta seutua. Nollatanpa tuosta rippiä. Nyt minä liehun tuurin vaiholle. Mulla on reissukamppeet mukana ja tuossa Kemissä on nyt majoituttu. Ja siitä ehtii ajamaan, käydä täällä kauempanakin Piitteossa ja täällä kauempana ajamassa puita ja sitten mennään tuohon Kemmiana tuurin vaiholle. Viiää siihen kuormia. No niin, se on työreissusta kotiuuttu ja viime syksynä jäi nämä maalaushommat tekemättä. Tehtiin nämä rimoitukset tähän roskakatokselle ja tuossa talavilomalla sitten ajattelin, että minä teen nämä rästihommat pois alta ennen kuin tuo saunan kimppuun rupia. Tuossa oli vähän rimoituksen maalausta ja tästä jäi tekemättä tähän keskelle tämä reunakivistä tämä. Siihen saa laittaa jotakin istutuksia tuohon ja tuonne tein loput reunakivetykset tuonne ja tähän piti laittaa linjanaru. Muuten on veijellyt vähän niin kuin vapaalla kädellä nämä kivetykset. Minä viime syksynä nämä tein ja mulla on nämä reunakivetykset on tämmöisellä puupalikalla vaan kaivoin tuohon tämän laatotuksen viereen. Eka tein nämä laatotukset ja sitten tällä palikalla vaan tein uran tuohon kivetyksen viereen ja se passaa sitten se vako mikä siihen tuli niin tuolle reunakivelle hyvin. Nuo reunakivetykset veijetty tuon palikan avulla vaan tehty pohjat ja tähän sitten vetäisin linjanaruun, kun nämä 2 kivetyksen päätä piti sattua sitten samalle korolle sitten tuohon, niin semmonen siitä tuli. Tuossa sitten tämä perkola oli ennen ruskea, se on nyt vetästiin tuo sokkelin kanssa samaan väriin ja tuolla terassi alla oli vähän rimoituksen maalailuja ja no nämä
tämä terassi on kans ollut ruskea, niin nämä kaiteet on nyt nuo maalasin kans harmaalla ja siinä on vähän rimotuksia mitä on maalattu. Nämä on kaikki nämä harmaat maalattu nyt. On todella hiasta ja semmoista nysväyshommaa tuo rimotuksien maalaaminen. Ja no täällä on sitten lisää rimotusta ja nämä tuli maalattua ja tämä terassi. Tämä oli semmonen vaaleaharmaa aikaisemmin. Tuo tehtiin syksyllä, niin se on tuolla samalla harmaalla veetty tuo alaterassikin. Se on tuo sokkelin kanssa samaan värinen ja siellä on vähän rimotuksien maalauksia ja onneksi ne loppu nuo rimotukset sitten, että tuo se on semmoista hiasta hommaa tuo rimotuksien maalaaminen ja yllättävän paljon menee maalia noihin joka puolelta kun käy läpi. Nyt kävi sitten maalikaupassa, niin samalla otin nämä pilarit, minkä nokkaa se sauna sitten tulee. Mulla on tuossa tyroksit sinne pohjalle ja tämmöset PCE-pilarit tulee sitten. Nuihin tulee, minä en tiennytkään. Minä vasta kotona aukasin, otin tämmösen muovikannen poissa, niin täällä on vaan kierteelle paikka. Ne pitää erikseen ottaa ne sitten ruuvattavat semmoset lätkät, mitkä tulee alimpien hirsien pohjaan kiinni, niin jos se joskus ellää vähän tuo pohja, niin noilla pystyy sitä vähän oikomaan sitten, kun se on säijettävät nuo jalat. Mutta nuo ennen reissua peittelin, tiesi, että nyt luppaa vesisaitta, niin ei lähde tuo kuivuminen ihan alusta. Että ne oli tosi hyviä kuivunut nuo puut. Ne on nyt ollut pressualla, kun täällä on kuulemma satanut vettä 2 päivää. Tuolla Ruotsissahan paistoi vaan aurinko. Semmosia maalaushommia mulla on tässä ollut ja ajattelin, että nuo pitää tehdä pois alta ennen kuin rupeaa sitten seuraavia hommia tekemään.